Näyttelyn vaihtoa turkulaisen Arte ry:n ja göteborilaisen Galleri 54:n kanssa oli suunniteltu jo muutamia vuosia. 2003 kesällä tuli viimein se hetki, että turkulaiset saattoivat alkaa lähettää portfolioitaan Göteboriin. Elokuun lopulla kajahti sitten Ruotsista viimeinen tuomio, ketkä osallistuisivat näyttelyyn. Valitut alkoivat yhdessä valmistella matkaansa pystyttämään näyttelyä, joka avautuisi pääsiäisen jälkeisellä viikolla 2004. Avajaisten alla göteborilaiset taideopiskelijat kävivät tutustumassa näyttelyyn. Aftonlande Traumalla Lönnströmin taidemuseossa oli periaatteessa sama näyttely, joka nähtiin keväällä Göteborissa. Kuitenkin yksi osallistujista, Simo Alitalo, joutui jäämään pois, koska hänen teoksensa ei ollut palautunut ajoissa Australiassa olleesta näyttelystä. Muut osallistujat saapuivat Traumalle eri aikoihin torstaina.
museon ammattitaitoisen henkilökunnan ja aivan suunnittelematta syntyneen vuorojaon ansiosta kaikki saatiin hyvissä ajoin valmiiksi yhden päivän aikana. Ehtoopuolen maan vakavinta antia edustaa Jouko Korkeasaari tummanpuhuvilla goottimaalauksillaan. Taiteilija ei pelkää tuoda esille murheellisia tarinoita kummitustalojen tummien lasien takaa. Aika ei paranna kaikkia haavoja. Yhä edelleenkin minua hämmästyttää murheen pysyvyys ja sen valta ihmisiin. Ehkä aika parantaa pinnalliset haavat, mutta syvien haavat ei pääse. Älkää rakentako muiden myötätunnon varaan. Ilman sitäkin pärjää mainiosti, minä sen tiedän. Päivän aikana kävi ilmi, että minä olin ainoa, joka voisin jäädä yön yli ja osallistua myös näyttelyn lehdistötilaisuuteen ja avajaisiin. Talo- ja porttiteemaan liittyy moniulotteista symboliikkaa. Talo on paitsi suoja, asunto ja koti, myös ihmisen sisäisen maailman vertauskuva. Talo kuvaa ihmistä ja sitä, miten talosta voi puhua inhimillistäen. Fasadi on ikään kuin talon kasvot ja ikkunat talon silmät. Myös Raamatussa aarresasunto viittaa ihmisruumiiseen kahlittuun sieluun, joka taas liittää ihmisen portiksi sisäisen ja ulkoisen maailman välille. Portti toimii merkkinä. Se voi kuvata paikkaa, johon saavutaan, siirtymistä olotilasta toiseen tai maailmasta toiseen.